Hei, mikä täällä Lahdessa on teidän mielestä parasta? No just niinku ihmiset ja sitten tää kaupunki muutenkin ja fiilis. Siis mä oon ihan samaa mieltä. Täällä on ihmiset tosi mukavia, täällä on hyvää palvelua ja täällä on tosi nätit maisemat ja kaikkea. Täällä on tosi mukavia ihmisiä, joo. Mikä Lahdessa on parasta? Kyllä toi sataman alue ja kaikki tää Sibeliustalon alue ja satama yleensäkin niin on Lahden hienompia alueita. No mun mielestä Lahdessa on ehkä parasta se, että tää on silleen suhteessa aika pieni paikka, mutta ei sit kumminkaan ihan superpieni. Ja sitten täällä ihmiset tuntee aika hyvin toisensa ja sitten taas tavallaan ei. Se voi olla hyvä huono, mutta miten se nyt ottaa. Ja sitten täällä on tosi hyvä satama. Eli mikä Lahdessa on sun mielestä parasta? Täällä on aika paljonkin. Täällä on ihan siis hyvät palvelut on ja sitten ravintoloita on aika tarpeeksi ja sitten luonto on suht koht siisti ja sitten täällä on harrastusmahdollisuuksia paljon. Mikä Lahdessa on teidän mielestä parasta? Olisiko Vesijärven ranta ja kohtuu lähellä tää kaupungin keskusta ja täällä ihan hyviä paikkoja. On se joo, just toi vesi on hieno ja keskeinen sijainti, 100 kilsaa joka suuntaan, niin on aika kaikki iso kyliä ja kyllä tää on ihan hyvä paikka asua. No niin, Brad ja DJ Mark Kakkonen. Mikäs Lahdessa on parasta? Kertokaa mulle ulkopaikkakuntalaiselle. No mun mielestä tietysti kovana musiikki- ja urheilumiehenä niin musiikki ja urheilu. Et meillä on tosi aktiivinen musiikin tekijäskene monelta eri alalta nousee tekijöitä ja viime vuosina tietysti me räppärit ollaan oltu aika etulinjassa, että Lahdesta on ponnistanut suuria rap-tähtiä Suomen hip-hop-kentälle ja Lahti vähän tunnetaan nykyään sellaisena jopa Suomen rap-pääkaupunkina tietyissä piireissä ja tietysti siitä on tosi ylpeä, koska oma kädenjälki on siellä myös ja tietysti kiva katsoa, että junnut seuraa meidän avaamista porteista läpi ja etenee, se on mahtavaa, mutta sitten kovana kotiseutuhenkisenä ihmisenä niin kotikaupungin seurat on mulle hurjan rakkaita ja enää ei riitä pelaamiseen aktiivisesti aika, niin kova penkkiurheilumies, niin Lahti Basketball ja FC Lahti ja Pelikans on hieno asia, että on 3 tollaista isoa seuraa tossa, mitä lahtelaisen on mahdollista seurata. Ja yritän aina innostaa maallikkoja peliin ja usein ne jää kyllä faneiksi. Urheilu ja musa mun mielestä parasta. Mark, sä käyt soittaa musaa ainakin täällä näissä korismatseissa silloin tällöin. Minkälaista musaa siellä soi? Aika lailla itse asiassa laidasta laitaa. Varmaan ehkä räppi liitetään enemmän tuohon koripalloon, niin pidetään vähän niin kuin se linja, mutta sitten on monenlaista fania ja katsojaa, mitkä ei sitten niin paljon ole räppihenkisiä ihmisiä, niin vähän silleen pyritään kaikille kaikkea tarjoamaan, ettei niin kuin pelkästään siihen hip-hop-puolelle jäädä. Yleisöä innostavaa, tarttuvaa. Kyllä, sellaista hyvän mielen urheiluhengen nostatusmusaa, että kyllä sieltä niin kuin saattaa Eminemistä Bon Jovia tulla, että ei tiedä ikinä millä tuulella sattuu olemaan. Mikä levy sattuu mukana olemaan? Yleensä varmaan niin kuin aika lailla kaikki Eminemit ja Bon Jovit. Niitä kahta. Vuoro teille. Ei ole mitään välissä.